Aikamatkaajat. Aivan luita. Hienoa, että pääsitte kirpputorillemme. Unisieppari. Julma totuuden peili. Kauheaa! Mikä hirvitys. Ja painaa kuin muorin synnit. Anna tätä kiveä, Joe! Hyvä! Nostakaa nyt sitä! Auttakaa minut ulos. Missä sä olet, Joe? Sateenvarjo. Ja seuraavana... Ei, tätä voi myydä. Mitä niin, herra Haukka? Oletteko kunnossa? Daltonit katosivat! Mikä tuo on? Näyttää kellolta. Jolla on peruutti. Eikö täällä saa enää edes nukkua rauhassa? Jaas. Anna sen olla. Toteemi odottaa. Ilman sitä ei voida paeta. Kauheaa! Mikä Painaa hirvitys. kuin muorin synnit. Hei, se jämähtää. Kello on 1. Joe, kuka tuo on? Taas noin. Korjattu. Mitä ihmettä? Johan nyt. Kylläpä minä näen jännittävää unta. Hetkinen. Kohta on päivällinen. Joten kellon on oltava enemmän. Joe, tunnetko sinä noita? Näyttävät tampioilta. Kello on 4:30. Uneni muuttui juuri painajaiseksi. Anna se minulle. Etkö tajua, että tämä on aikakone? Mutta Joe, sehän on täysin mahdotonta. Minne vankila on kadonnut? Mikä se oli? Keitä ne oli? Joe, varo! Tämä kellohan on kuin oikea yleisavain. Nyt kukaan ei voi sulkea meitä mihinkään vankilaan. Mahtavaa, Joe. Ei enää vankilaa! Mutta miten me sitten paetaan, jos vankilaa ei ole? Katsotaanpa. Mitä minä sanoin? Olemme vapaat! Katsokaa! Lohkareet hajoavat itsestään! Tätä ei kyllä usko kukaan kotipuolessa. Käkikello, se on Rantaplanilla. Tuo se tänne, Rantaplan! Tuo käkikello tänne! Tuo se! Kuka on pikkihauva? No me ollaan Daltonit. Söinköhän sittenkin vähän turhan raskaan lounaan tänään? Mahdotonta, Daltonit ovat kyllä tallessa. Tässä ovat Daltonit. Vain 3. Meitähän on 4.
kilpailu Taverelin kanssa. En varmana! Jokohan ollaan taas kotona. En kyllä näe vankilaa. Niin, koska sitä vasta rakennetaan. Me tehtiin se! Ollaan vapaat! Vapaat! Ei! Ei! Oi, katsokaa! Vankila rakentaa itse itsensä! Käkikello hajosi! Daltonit katosivat! Unohda. Se on ehjä. Hyvä, on taas aika ottaa hatkat. Tänne se ei ole lelu, vaan mahtava esine, josta ei seuraa mitään hyvää. Väärissä käsissä se voi johtaa käyttäjänsä toinen toistaan kauhistuttavampiin tilanteisiin. Uskokaa,